Lounais-Hämeessä ovat laajoista peltoaukeistaan tunnettu Someron ja metsistään sekä kauniista järvistään tunnettu Somerniemen pitäjä. Peltoa on Somerolla yli 21 000 hehtaaria, eli enemmän kuin missään muussa maamme pitäjässä. Somerniemeläiset puolestaan omistavat ja hoitavat metsien vihreätä kultaa noin 16 000 hehtaarin alalla. Asutus näissä pitäjissä on ikivanhaa. Varsinais-Suomesta, Uudeltamaalta ja muualta Hämeestä jo tämän vuosituhannen alussa tänne saapuneet tämän polven somerolaisten esi-isät havaitsivat, että täältä maamme rinnemailta löytyvät ne lempeät laakson lehdot, marjaisat kankaat, kalarikkaat järvet ja hyvät kaskimaat, jotka tarjosivat hänelle elämisen mahdollisuudet. Nykyaika on työntänyt syrjään entisajan elämäntyylin. Kuitenkin vielä tavataan vanhoja arvokkaita todistuksia esi-isiemme ajoilta. Joka ei vanhaa tunne, ei uuttakaan ymmärrä, on ollut ohjeena Someroseuran jäsenille ja johtohenkilöille heidän puuhatessaan pitäjään kotiseutumuseon. Rauhan työ on luonut nykyiset näkymät ympärillemme. Tämän suojelemiseksi on kuitenkin vaadittu täältäkin paljon. Siitä on meillä näkyviä, kaiken kunnioituksemme vaativia muistomerkkejä. Entisajan rauhan työt ja toimet, metsästys ja kalastus ovat nykyisin saaneet väistyä vapaa-aikojen harrastukseksi. Alueen taloudellisessa elämässä on maatalous sen kaikissa muodoissa tämän päivän elinkeinoista etualalla. Maanomistusoloissa on tapahtunut suuria muutoksia itsenäisyytemme aikana. Somerolle ja Somerniemelle olivat vielä muutamia vuosikymmeniä sitten tunnusomaisia suuret kartanot. Torpparivapautus, itsenäisyysajan asutustoiminta ja 10 viimeisen vuoden aikana toteutettu maanhankintalaki ovat ratkaisevalla tavalla muuttaneet maanomistusolot pienviljelysvaltaisiksi. Someron 1728 viljelmästä on nykyään alle 15 peltohehtaaria käsittäviä tiloja 75,7% ja yli 100 peltohehtaarin tiloja vain 3 kappaletta. Kauniita ja yhtenäisiä kyliä on rakennettu, pääasiassa Muolaan, Vuoksenrannan ja Uudenkirkon pitäjistä tänne siirtyneen karjalaisen maatalousväen ponnistuksin ja valtiovallan tukitoimenpitein. Maatalous on entistä voimaperäisempää ja maatalouden koneistaminen on ollut viime vuosien tunnus. Raskasta ja entistä kalliimmaksi käynyttä ihmistyötä on helpotettu ajanmukaisilla tehokkailla maatalouskoneilla. Mutta kun ajaa hyvällä hevosella, niin maksettavat velatkin tuntuvat saatavilta. Hevoseen, maanviljelijän uskolliseen ystävään ja työtoveriin, ovat somerolaiset ja somerniemeläiset isännät erikoisesti kiintyneet. Viljanviljelyn ohella ovat teollisuuskasvit, kuten sokerijuurikas ja rypsi, saaneet täällä jalansijaa.
Suurin osa maanviljelijäin rahatuloista saadaan kuitenkin karjasta. Meijerien maitomäärät ovat lisääntyneet karjanjalostuksen sekä parantuneen ruokinnan ansiosta. Unohdettava ei myöskään ole sikojen ja kanojen osuutta. Työtä ja toimintaa riittää aina, kotitaloudessa, puutarhoissa ja pelloilla. Mutta metsääkään ei unohdeta. Someron 19 500 hehtaarin ja Somerniemen 16 000 hehtaarin metsäalat antavat työtä, sillä nykyajan jokainen metsänomistaja jo tietää, että metsääkin on hoidettava ja siihen sijoitettava aikanaan korjattavan sadon saamiseksi. Metsän kylvö, istutus, harvennus ja hoitohakkuut sekä risusavotat kuuluvat näihin tehtäviin. Aikanaan puu on valmis kaadettavaksi ja kuljetettavaksi varasto-, käyttö- ja jalostuspaikoille. Yhä paraneva tieverkosto on täällä elinhermo. Rautateiden kierrettyä pitäjät ovat maantiet ja kylätiet sitä tärkeämmät. Raskas tavaraliikenne, vilkas linja-autoliikenne ja nopeasti yleistyvä henkilöautoliikenne palvelevat nykyajan ihmistä entistä tehokkaammin. Oman panoksensa liikenteellä antavat tänne sijoittuneet teollisuuslaitokset sekä käsi- ja pienteollisuuden yrittäjät. Puun jalostuksesta huolehtivat 2 sahaa ja karjan tuotteita jalostavat 4 meijeriä sekä Someron maitopulveritehdas, jonka tuotteet ovat tunnettuja ulkomaita myöten. Tiili- ja sementtivalimot, samoin kuin puusepän teollisuus, huolehtivat rakennusalan tarvikkeista. Ja 10 käsi- ja pienteollisuuden harjoittajat suorittavat oman osuutensa talouselämän palveluksessa. Yksimielisiä voinemme kuitenkin olla siitä, että teollisuutta olisi saatava tänne entistä enemmän uusien työtilaisuuksien antajaksi.
Talouselämän palvelutehtäviin on luettava myöskin tukku- ja vähittäiskauppa sekä siihen liittyvä tuotteiden välitystoiminta. Osuustoiminta, osakeyhtiö tai yksityisen yrityksen pohjalle rakentuva kaupallinen toiminta on ulottanut toimipaikkansa ja palvelunsa pitäjien syrjäkulmia myöten. Kitkattomasti tähän liittyy tuotteiden välitys ja osto tuottajilta. Teuraskarja, vilja, kananmunat ja luonnontuotteet lähtevät kohti jalostuslaitoksia ja joko niiden kautta tai suoraan kuluttajien ruokapöytään. Kaiken taloudellisen toiminnan arvonmittana ja vaihtovälineenä käytetään rahaa. Raha-asioiden hoidosta huolehtivat täällä lukuisat rahalaitokset. Vanhin ja alallaan suurin on Someron säästöpankki. Säästöpankki perustettiin 77 vuotta sitten. Alkupääomaksi antoi Someron kunta viinavoittorahoistaan 1100 markkaa ja maanviljelijä Gustav Nokka lahjoitti 100 markkaa. Toiminta alkoi Kiirun päärakennuksessa, jatkui Kirkonkylän kansakoululla ja vuosina 1915-55, siis 40 vuotta, talossa, joka nyt on Someron talonpoikaissäätiön omistuksessa. Kun säästöpankin jatkuva kehitys ja yleisön rahalaitoksille ja niiden palveluteholle asettamat vaatimukset kasvoivat, rakennettiin uusi toimitalo Someron keskustaan vuonna 1955. Myöskin muita toimipaikkoja on hankittu. Vuonna 1947 liittyi Muolaan säästöpankki Someron säästöpankkiin, ja tuloksena avattiin vuonna 1948 Pitkäjärven konttori. Somerniemeläiset katsoivat myöskin asialliseksi säästöpankkien liittymisen vuonna 1951. Uusi toimitalo valmistui Oinasjärvelle vuonna 1952. Kaskiston kulmakunta sai puolestaan oman pankkinsa vuonna 1953, ja uusimpana tulokkaana on Häntälän pankki vuodelta 1957. Seuraavat numerotiedot vuodelta 1956 antavat kuvan säästöpankin toiminnasta. Kokonaisliikevaihto oli 6,9 miljardia markkaa. Yleisön varsinaiset talletukset joulukuun viimeisenä päivänä olivat 708 miljoonaa, ja säästötilien lukumäärä lähentelee 11 000, joten miltei jokaisella toimialueen asukkaalla on säästöpankin säästökirja. Pitkäaikaisten lainojen määrä, lähes 600 miljoonaa, jakaantuu niin, että maatalouden osalle tulee suurin osuus, eli 45%. Lähinnä seuraavat sosiaalinen rakennustoiminta 25%, kauppa ja liikenne 9% sekä teollisuus noin 3,5%. Säästöpankin palveluksessa on kaikkiaan 14 henkilöä. Mutta viivähtäkäämme hetki heidän jokapäiväisen työnsä parissa, jolloin saamme paremman kuvan nykyajan pankkityöstä. Luotto- ja yleisistä asioista käydään neuvotteluja, joita vaativat myöskin monet kiinnitys- ja lakiasiat. Maatalouskysymyksistä, kansaneläke- ja koulusäästötoiminnasta on usein myöskin kysyttävää. Maksupalvelu huolehtii muun muassa veroista, vakuutusmaksuista ja muista sellaisista. Säästöpankki välittää meijeri, kananmuna, vilja, rypsi ja sokerijuurikastilit sekä toimii kunnan raha-asioiden hoitajana. Shekkitili ja pääkirjanpito. Säästötili.
Laina-asiain hoito vaatii aina oman työnsä. Ja kassanhoitajan käsien kautta kulkee sitten rahaa, jota säästöpankissa ei suinkaan varastoida, vaan annetaan sen tehokkaasti kiertää paikkakunnan yleiseksi hyväksi. Sivukonttoreissa käy työ osittain samojen asioiden merkeissä. Säästöpankki on tallettajien ja säästäjien perustama ja hallitsema rahalaitos. Sen toiminta perustuu säästöpankkilakiin ja säästöpankin sääntöihin. Näiden mukaan on asioiden ylin päätäntävalta isännistöllä, joka kokoontuu 2 kertaa vuodessa kokoukseensa, kuulemaan selostuksen pankin toiminnasta ja päättämään sen asioista. Isännistö valitsee hallituksen ja tilintarkastajat. Hallitus kerran kuukaudessa pidettävissä kokouksissaan päättää ja myöskin kantaa vastuun kaikista säästöpankin asioista. Niihin kuuluvat muiden muassa luottojen myöntäminen, koroista päättäminen, pankin oma rakennustoiminta, toimihenkilöasiat ja niin edelleen. Hallitus on säästöpankin toimeenpaneva elin ja toimihenkilöt suorittavat tehtävänsä hallituksen ja johtajan valvonnan alaisina. Lyhytkin välähdys Someron ja Somerniemen elämästä jäisi ehdottomasti puutteelliseksi, jos rajoituttaisiin vain taloudellisten asioiden esittelyyn. Normaaliin elämäntoimintaan kuuluvat myöskin henkiset harrastukset ja työ yhteisöjen parissa. Tältäkin kohdalta on täällä paljon esitettävää. Kirkollista ja seurakuntatyötä tehdään ihmisen iäisten arvojen parissa, sosiaalista työtä heikompien lähimmäistemme auttamiseksi ja kasvatustyötä oikeiden elämänohjeiden antamiseksi. Kunnalla laitoksineen on nykyaikana yhä monipuolistuva ja laajeneva työmaa, joka jossakin muodossa tapaa jokaisen kunnan asukkaan. Someron kunta on maamme maalaiskunnista suurimpia. Onhan sen asukasluku lähes 12 000. Somerniemi sen sijaan on keskikokoa pienempi, 2 000 asukkaallaan. Kunnanvaltuusto on kuntalaisten päättävä elin. Toimeenpanovalta on kunnan hallituksella ja erilaisilla lautakunnilla. Sosiaalilautakunnan alaisena on kunnan huoltotoimi. Kunnalliskodissa saavat hoidon lähinnä vanhukset, jotka ovat ehtineet elämän ehtoopuolelle. Lastenkodin turviin tulevat ne lapset, joilta useimmissa tapauksissa puuttuu muu huoltaja.
Somerolle on vuonna 1952 valmistunut ajanmukainen kunnansairaala. Ensiaskeleet opintiellä alkavat oman kylän kansakoulussa. Pitäjissämme toimii 25 kansakoulua, joiden ylläpitoon kunta osallistuu yhdessä valtion kanssa. Opintien joskus ohdakkeistakin polkua voidaan täällä jatkaa Someron uudessa vuonna 1957 valmistuneessa yliopistoon johtavassa yhteiskoulussa. Tämän lisäksi on suunnitteilla kunnallinen ammattikoulu ja ammatillinen päiväjatkokoulu, joissa tullaan antamaan opetusta lähinnä käytännölliseen ammattiin aikoville. Vapaata järjestö- ja yhdistystoimintaa emme myöskään voi unohtaa. Useimmat järjestöt toimeenpanevat juhlia ja yleisötilaisuuksia. Yleishyödyllisenä rahalaitoksena on Säästöpankki tukenut monien järjestöjen toimintaa, muun muassa lahjoittamalla järjestöjen erilaisiin kilpailuihin palkintoesineitä. Menneet sukupolvet ja keskellämme vielä toimivat naiset ja miehet ovat luoneet tämän päivän Someron ja Somerniemen sellaiseksi kuin sen nyt ympärillämme näemme. Tulevaisuus on nuorten. He ottavat aikanaan vastuun. Miten he hoitavat monien muiden tehtäviensä ohella taloudelliset asiat, siitä riippuu pitäjiemme vastainen kehitys.